teollistuneet maat, entiset siirtomaavallat, ihan kaikki vauraat maat, niin valittaa siitä, että ilmastonmuutoksen kustannuksia joudutaan hoitamaan. Samaan aikaan nyt Brasiliassa ilmastoneuvottelut, halutaan estää pakolaisuutta, kehitysyhteistyö määrärahoja ollaan leikkaamassa. Sitten ei kuitenkaan olla valmiita korjaamaan verojärjestelmää, jolloin ne kaikista köyhimmätkin maat, erityisesti jotka eniten tässä häviää, niin saisi sen oman reilun osansa niistä voitoista, mitä täällä tehdään. Niin eikö tämä aika ristiriitaista? Onko kellään niin tämä kokonaisuus jotenkin hallussa? Joo, no tässä mä sanoisin, että täällä esimerkiksi neuvotteluissa näkyy tämä ristiriita, että lähetetään valtiovarainministeriöstä neuvottelija, mutta ei välttämättä ulkoministeriöstä. Eli siinä tulee tehdä yhteistyötä ja ehdottomasti tavallaan demokratisoida se koko prosessi, että millä tavalla, mitä ne tarpeet ovat. Eli vähän planetaarisia ne tarpeet. Ja siihen liittyy tosiaan nämä demokratiakysymykset myös. Eli jos ajatellaan tätä nykykeskittymistä tähän niin kuin omien maiden, oman veropohjan kasvattamista, niin tämähän on nimenomaan se ratkaisu. Niin, eli kehityspolitiikka ei ole vaan sitä, että annetaan rahaa, vaan sitä, että luodaan sellaiset mahdollisuudet, että kaikki vois pärjätä. Myös me voitaisiin pärjätä paremmin. Kyllä, juuri näin. No ketkä tässä sitten on häviäjänä? Tietysti kaikkein rikkaimmat, suurimmat yritykset, ehkä kaikkein rikkaimmat niiden omistajat, mutta näetkö sä, että tässä jotain, minkä takia tästä joudutaan vääntämään? Miksi tämä ei ole itsestään selvää? Taustalla aika vahvat valtasuhteet rikkaiden ja köyhempien valtioiden välillä ja myös koloniaaliset suhteet tällä taustalla. Eli Yhdysvallathan lähti näistä neuvotteluista, mutta EU on edelleen haluton, mukaan lukien Suomi. Eli tätä voitaisiin kysyä Suomelta ja EUn edustajilta, kuten sinulta. Niin vähän en edusta täällä EUta, vaan vasemmistoryhmää, mutta eikö tämä oli ihan itse asiassa tosi hyvä nosto, koska keskustelu Euroopan parlamentissa, tai esimerkiksi mä en tiedä, että Suomen parlamentissa olisi käyty mitään eduskunnassa siis keskustelua tästä, että missä se demokratia on. Että puhutaan monesti jostain pienistä asioista, mutta kaikista isommista asioista ei edes puhuta. Kyllä. Ja tätä mä kutsuisin omassa tutkimuksessani kehityspolitiikan depolitisaatioksi. Eli tavallaan sivuutetaan niitä rakenteellisia kysymyksiä ja keskitytään sitten niin sanottuun kehitysapuun, mikä on äärimmäisen tärkeää. Mutta se, mitä globaali etelä tällä hetkellä haluaa, nimenomaan tämän finanssijärjestelmän demokratisaatiota. He haluaa sitä omaa suvereniteettia tähän verotukseen. Itsemääräämisoikeutta. Kyllä, eli silloin puhutaan taloudellisista oikeuksista. Ja usein se Suomen kokoinen maa, mutta Afrikan maat, niin harva pystyy niin kuin itse hoitamaan sitä, että me tarvitaan ne kansainväliset sopimukset, jotta voi olla suvereeni. Kyllä. Tämä on ehkä usein se, missä mennään vikaan, että ajatellaan, että ei pidä tehdä sopimuksia, että pitää saada itse päättää kaikesta, mutta ei se vaan globaalissa maailmassa toimi niin. Niin ja verotushan on se tässä nykyjärjestelmässä se ei tosiaan pysyttäydy kansallisvaltioiden rajojen sisällä. Eli silloin he tekevät siitä planetaarisen kysymyksen, johon tarvitaan muun muassa meidän järjestelmiä, kuten YK, joka on se ainoa niin sanottu demokraattinen jäsenvaltiojärjestelmä. Ja OECD ei ole, se on rikkaiden valtioiden kokoontuminen. Tämä hauskaa, kun sä puhut planetaarisesta järjestelmästä ja tietysti tutkijana, kun tutkit näitä isoja asioita, niin helposti se... Mun tulee vielä Ele Alenius jo 70-luvulla puhui planetarismista ja myöhemmin teki valtavan hienon poliittisen elämänuran. Mutta tavallaan nämähän ei olisi uusia asioita, mutta se, että nyt vihdoin tapahtuu, niin se on tietysti tärkeää. Ja mä sanoisin, että aika historiallista. Tätähän tosiaan globaali etelävaltiot ja koalitiot on vuosikymmeniä pyrkineet demokratisoimaan meidän talousjärjestelmää siinä onnistumatta. Eli sen takia nämä ajat on hyvin kiinnostavia, ottaen huomioon meidän geopoliittiset valtasuhteet ja miten EU esimerkiksi pyrkii sijoittumaan sitten tässä pelissä.